Jep, tänään meillä olisi testissä tämmönen tuote. Tropicana Pure Premium Mandarin Ring 30 prossaa. Prosentit on siis kohillaan. Ja 15, eli se on 45 prosenttia kaiken kaikkiaan. Tää ravistellaan ensimmäiseksi. Mulla on aivan piinaava jana, mä olin joogaamassa, olen hieman hikinen. Tossa tommonen levy se ilmestyy viikon päästä, on muuten melko saatana kova. Oh, juomalasi vaan tonne noin se menee. Paljon kiitos, noin. Ja sitten ei kun maistetaan, mitäs, en rupee haistelemaan. Jep. Appelsiinin maku. Helvetin raikas. Tosi hyvä. No otetaan muuten toinen vielä. Mulla on nimittäin aika monen janoja. Maistuu ihan hyvälle. Joo, tää hikistä hommaa kuntoilla tällaisella ilmellä. Jep. Ei siinä. Tosi hyvää kyllä. Se on semmoista Mandarin Morning 45 prosessista. Elikkä hinta-vääntösuhde on kohdillaan. Annan tälle 4/5 ehdottomasti. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.